Tarkastellaan seuraavaksi, miten hetkellinen muutosnopeus saadaan graafisesti kuvaajan avulla. Graafisessa ratkaisussa ei välttämättä tarvitse tietää käyrän yhtälöä. Lähdetään liikkeelle seuraavasti. Valitaan käyrältä 2 pistettä. Yhdistetään nämä pisteet janalla. Tämän janan kulmakerroin saadaan seuraavasti. Tarkastellaan vaaka-akselilla tapahtunutta muutosta ja pystyakselilla tapahtunutta muutosta. Ja näiden suhde on sama kuin tuon janan kulmakerroin. Nyt tarvitsisi tietää kulmakerroin pisteessä 1. Jatketaan seuraavasti. Annetaan pisteen 2 kulkea tuota sinistä käyrää pitkin kohti pistettä 1. Ja yhdistetään alkupiste 1 ja uusi piste 2 janalla. Jatketaan näin. Nyt piste 2 on siirtynyt kohtaan, missä aika on 1 sekunti. Erotusosamäärässä sekä delta t että delta s ovat pienentyneet, mutta niiden suhde lähestyy kohti tiettyä arvoa. Nyt annetaan pisteen 2 mennä sinistä käyrää pitkin kiinni pisteeseen 1. Pisteet ovat yhdessä ja samassa paikassa. Ja piirretään tähän pisteeseen 1 tangentti. Tällä kertaa tangentti on piirretty siten, että se alkaa pisteestä 1. Katsotaan kuvasta vaaka-aksilla tapahtunut muutos, joka on noin 2 sekuntia. Sekä pystyaksilla tapahtunut muutos, joka on noin 10 metriä. Ja kun jaetaan nämä 2 muutosta keskenään, saadaan pisteessä 1 hetkelliseksi muutosnopeudeksi noin 5 metriä sekunnissa. Kyseinen piste voi olla myös tuon suorakulmaisen kolmion hypotenusan keskellä. Pisteessä 2 hetkellinen muutosnopeus on kolmioita käyttäen ensin tangentti, sitten vaakasuora muutos, noin 1,15 sekuntia, pystysuora muutos, noin 27,5 metriä ja näiden suhde noin 24 metriä sekunnissa. Kuvan perusteella voidaan siis arvioida, että hetkellinen muutosnopeus pisteessä 2 on noin 24 metriä sekunnissa.